Toi mitta ja kulta, et öisin unta saa, kun en tiedä missä jälleen missi vaeltaa. Teit mielen rauhan multa ja juttus kesken niin, nyt en tiedä meneekö hän kihloihin vai naimisiin. Hän iski miljonääriin, siis onko juttu näin, kun toinen lehti kaiken kertoi aivan toisinpäin. Särriennä maailman ääriin ja totuus esiin tuo, minkälaisen vävypojan missi meille suo. Toimittaja parka on siinä sulla sarka, jota yötä päivää saat sä möyhentää. Ja kerro totuus missi, millainen on missi, tai kansa sinut muutoin höyhentää. Toimittaja raukka, sä riennän niin kuin haukka, ja sadut aikaa arkeemme sä tuo. Siis totuus esiin vaadi, ja juttu meille laadi, tai muuten jutun nappaa kilpailevat lehdet nuo. Sun täytyy tiedottaa, hän kuinka kauan kestää sekä milloin lopettaa. Ja sekin meitä piinaa, kun vauvaa odottaa, suosikkimme meidän tytönkö vai pojansa. Toimittaja parka on siinä sulla sarka, jota yötä päivää saat sä möyhentää. Siis kerro totuus meille, mitä kuuluu heille, tai kansa sinut muutoin höyhentää. Toimittaja raukka, sä riennän niin kuin haukka, ja sadun aikaa arkeemme sä tuo. Siis totuus esiin vaadi, ja juttu meille laadi, tai muuten jutun nappaa kilpailevat lehdet nuo. Toimittaja parka on siinä sulla sarka, jota yötä päivää saat sä möyhentää. Siis kerro totuus meille, mitä kuuluu heille, tai kansa sinut muutoin höyhentää. Toimittaja raukka, sä riennät niin kuin haukka, ja sadut aikaa arkeemme sä tuo. Siis totuus esiin vaadi, ja juttu meille laadi, tai muuten jutun nappaa kilpailevat lehdet nuo.